Morjesta. Jutellaanpa nyt tällä videolla pikkasen tästä juridisesta sukupuolesta, kun siis musta tuntuu, että nyt mitä tulee tähän niinku haloseen juridiseen sukupuoleen liittyen, niin mä oon tippunut tämän kanssa kärryiltä jo aikoi sitten. Mutta niin kun, ennen kuin mä nyt käyn mun varsinaiseen pointtiin, niin mä huomauttaisin siitä, että nyt siinä aikana, mitä mä oon tätä koko transkeskustelua seurannut, eli siis useiden vuoden ajan, niin näinä aikoina on yhteiskunnallisessa ilmapiirissä tapahtunut joitakin muutoksia. Ja nyt nämä muutokset koskee sitä, että miten me ymmärretään joitakin asioita ja ilmiöitä. Ensimmäinen muutos on se, että miten me yhteiskunnassa käsitetään se, että mitä sukupuoli tarkoittaa. Ja toinen muutos on se, että miten me yhteiskunnassa käsitetään, että mitä transsukupuolisuus tarkoittaa. Ja kolmas on nyt se, että mitä me ajetaan translaki-uudistuksella. Ja siis nyt, mitä tulee tämmöiseen yleiseen sukupuoliseen hämmennykseen, niin tämä on todettavissa ihan jo siitä, kun seuraa niin kuin sukupuoleen liittyvää keskustelua. Että niin kuin ihmiset ihan oikeasti niin väittelee siitä, että niin kuin onko sukupuolia enemmän kuin kaksi. Ja siis sehän nyt on niin kuin, siis selvää pässinlihaa, että sukupuolia on vain kaksi. Koska sukupuoli on fysiologinen ominaisuus, joka on niin kuin ihmisen kehon fyysinen ominaisuus. Et sukupuoli on niin kuin läsnä ihmisen kehossa jo ihan solutasolla. Ja niin kuin, kun sä kävelet tuolla jossain kadulla ja sulla tulee vastaan ihmisiä, niin siellä tulee vastaan vaan miehiä ja naisia. Et niin kuin, ei ole olemassa muita sukupuolia kuin mies ja nainen. Mutta tästä huolimatta, niin aina kun joku nostaa jonkun sukupuolikeskustelun esiin, niin aina jonkun pitää tuoda esiin, että no mitäs intersukupuoliset? Entäs nämä, ketkä ei koe olevansa jotakin sukupuolta? Mutta kun se on eri asia, siis intersukupuolisuus on sukupuolen kehityshäiriö. Se ei ole niin sukupuoli itsessään. Intersukupuolisuus on niin kuin poikkeustila. Ja me ei voida ruveta määrittelemään valtaväestöä tai määrittelemään normaalia niin poikkeustilan kautta. Ja nyt sitten, että nämä ihmiset, ketkä ei koe olevansa jotakin tai kokee olevansa jotakin muuta, niin silläkään ei ole nyt tekemistä sen fyysisen sukupuolen kanssa, koska kokemus ei ole fyysinen tosiasia. Ja nyt taas sitten, että tämä käsitys transsukupuolisuudesta taas on sitten niin kuin hirveästi laajentunut viime vuosina. Ja siis transsukupuolisuushan alun perin tarkoittaa sellaista ilmiötä, jossa ihminen pysyvästi kokee olevansa vastakkaisen sukupuolen yksilö. Ja transsukupuolisuuden ominaispiirre on kehodysforia, siis että ihminen kokee olevansa väärässä kehossa, että hänen keho on vääränlainen ja että se kaikki ahdistus nyt tulee siitä, että hänen keho on väärä ja että hän haluaa muokata sitä kehoa. Ja sitten on siis sukupuolidysforia, joka on pikkasen eri asia kuin kehodysforia. Ja sukupuolidysforia taas sit liittyy niin kun sukupuoleen liittyviin asioihin tai ilmiöihin niin kun yleensä. Esimerkiksi se, että miten sut sosiaalisessa tilanteessa kohdataan, että niin kun minkälaista käytöstä sulta vaikka odotetaan ja näin päin pois. Eli niin kun me nyt voidaan erotella niin kun sukupuolidysforia ja kehodysforia toisistaan. Mutta siis transsukupuolisella ihmisellä on noin molemmat. Ja toi on, niin kun toi on transsukupuolisuuden määritelmä. Kun taas nyt sitten on alkanut tulemaan niin kun kaiken näköisiä tyyppejä, ketkä niin kuin sanoo, että heillä jopa ei ole dysforiaa ollenkaan, ja silti he on mielestään transsukupuolisia. Ja sitten on nämä muun sukupuoliset, jotka on aika uusi juttu. Siis mä oon kuullut muun sukupuolisuudesta itse ekan kerran ehkä tyyli 5 vuotta sitten. Ja mutta sitten niin kuin tämä muun sukupuolisuusjuttu vaan yhtäkkiä lisääntyi niin kuin näin yhtäkkiä. Ja siis mulle on vieläkin nyt pikkasen epäselvää, että mitä nyt muun sukupuolisuus oikeastaan edes on. Tai siis se on mulle epäselvää, että mitä nämä muun sukupuoliset nyt niin kuin oikeastaan kokee olevansa. Koska niin kuin muun sukupuolisia sukupuolia ei ole fyysisesti olemassa. Kun taas transsukupuolisuudessa on kyse siitä, että sä identifioit johonkin niin kuin olemassa olevaan ilmiöön, eli vastakkaisen sukupuoleen. Mä oon aika paljon englanninkielisiltä nettisivuilta nyt lukenut tästä niin kuin muun sukupuolisuusilmiöstä ulkomailla, eli siis englanniksi se on non-binary. Niin näähän on siis ihan niin kuin heidän käsitys sukupuolesta nyt sitten menee kaikkeen niin kuin sellaisiinkin asioihin, joilla ei ole mitään tekemistä sukupuolen kanssa. Mutta siis otetaan nyt joku ihan niin kuin hulluin esimerkki, niin esimerkiksi yksi
muun sukupuolinen sukupuoli on tämmöinen astral gender, joka niin kuin tarkoittaa sitä, että niin henkilön sukupuoli on jotenkin kytköksissä ulkoavaruuteen. Eli niin kuin, siis mitä? Mitä nyt mä oon netistä kattonut näiden niin kuin non-binary-ihmisten ulostuloja, että miten he kokee sukupuolensa, niin heille on tyypillistä se, että he listaa persoonallisuuden piirteitä ja pukeutumistyylejä ja sitten sanoo, että niin kuin heidän sukupuoli on muuttuileva tyyliin sen mukaan, että minkälaisia vaatteita he haluaa pitää siinä päivänä ja jotain tällaista. Kun taas Suomessa näyttäisi yleisimpiä olevan nyt tämmöiset niin kuin A-genderit, eli siis niin kuin sukupuolettomat ihmiset. Mutta sitten heillä menee sekaisin se, että niinku kukaan ihminen ei ole fyysisesti sukupuoleton. Että sun sukupuolikokemus voi nyt olla ihan mitä tahansa. Että se nyt on niinku ihan selvää. Että ihminen voi kokea sukupuolensa hyvin paljon eri tavoin. Se on ihan täysin ok. Mulla ei ole niinku mitään niinku sanottavaa tohon. Mutta se sun kokemus ei muuta sitä, että niinku mitä sulla on jalkovälissä ja mitkä kromosomit sulla on. Nykykielessä niinku transihminen on nyt jonkinlainen kattotermi, niin kuin umbrella term, semmoisille ihmisille, keiden sukupuolikokemus ei ole selkeästi joko mies tai nainen. Kun taas vielä mun aikaan, niin transihminen oli synonyymi transsukupuoliselle ihmiselle. Ja nyt jos mennään siihen itse translakiin, niin mä muistan, että joskus vuosia sitten, kun mä itse havahduin ekan kerran tähän translakikeskusteluun, niin silloin oli pinnalla se, että nämä aktivistit vaati, että jotta ihminen voisi saada näitä lääketieteellisiä transhoitoja, niin hänellä täytyy olla oikeus niin kuin vaan saada niitä. Eli he niin kuin kritisoi tätä tällaista portinvartiointia, eli englanniksi gatekeeping, joka siis tarkoittaa sitä, että ihmisen ja lääketieteellisten transhoitojen välissä on tämmöinen niin kuin joku taho, joka säätelee, että kuka saa mennä hoitoihin. Eli Suomessa tämä portinvartija on transpoli. Eli Suomen lain mukaan kukaan ei voi saada noita lääketieteellisiä transhoitoja, jos hänellä ei ole virallista psykiatrista diagnoosia transsukupuolisuudesta, niin joka on saatu transpolilta. Transpoli voi nyt todeta ihmisen kohdalla, että niin kun sun kohdalla sun ongelmissa ei ole kyse transsukupuolisuudesta vai jostakin muusta, ja että niitä nyt, tai että sun ongelmia ei nyt voida hoitaa näillä transhoidoilla, vaan niitä pitäisi hoitaa jollakin muulla tavoin. Niin tää oli nyt se, että mitä niin kun transaktivistit kritisoi vielä mun aikaan. Eli heidän mielestä niin kun ihmisellä pitäisi olla oikeus saada hoitoja ihan vaan, koska hän haluaa niitä. Kun taas sitten jossakin kohtaa tässä tapahtui nyt muutos, ja nyt tällä hetkellä tämä koko translakivaatimus tai tämä translakiuudistusvaatimus koskeekin nyt niin kuin juridista sukupuolta, niin kuin mistä tämä nyt yhtäkkiä tuli, niin mä en itse edes tajunnut tätä ennen kuin joku lukija mun blogissa tuli kommenteissa huomauttamaan, että hei, ootko muuten käynyt täällä translakiuudistus.fi-sivulla, kun että siellä kuulemma sanotaan nyt ihan selvästi, että se koskee juridissukupuolta. Ja mä menin sinne ja totesin, että joo, no niinhän siellä muuten sanotaan, että kiitos kun tulit huomauttamaan. Mutta siis tämä siis johtuu nyt ihan siitä, että koska niin kun mä olin ymmärtänyt, siis silloin kun mä oon alun alkaen alkanut seuraamaan tätä translakikeskustelua, niin silloin oli kyllä ihan selvästi kyse niin kun nimenomaan tästä niin kun portinvartioinnin kritisoinnista. Kun sitten nyt ihan yhtäkkiä jostakin ilmestyi tämä niin kun haloo tästä juridisesta sukupuolesta. Ja se on nyt semmoinen asia, jota niin kuin mä en ole oikeasti ymmärtänyt ikinä. Mä en käsitä, että miksi tää on näin iso haloo. Ja niin kuin, miksi kukaan haluaa vaatia niin kuin pelkkää juridisen sukupuolen muutosta. Et niin kuin, nyt niin kuin yhtäkkiä jostakin on tullut hirveä läjä transsukupuolisia ihmisiä, jotka sanoo, että ainoa muutos, jonka he haluaa, on juridisen sukupuolen muutos. Nyt jos me lähdetään ihan siitä, että mikä transsukupuolinen on, niin kuin mitä transsukupuolisuus tarkoittaa, niin yksiselitteisesti nämä ihmiset ei ole transsukupuolisia. Tämä haloo koskien nyt niin kuin transsukupuolisuutta yhteiskunnassa on aina koskenut sitä, että transsukupuolisilla olisi mahdollisuus päästä lääketieteellisiin hoitoihin, koska he haluaa niitä. He sanoo ihan itse, että he ei selviä ilman niitä hoitoja. Eli siis niin kuin koko homman pointti on se, että niin kuin on olemassa semmoisia ihmisiä, ketkä ehdottomasti tarvitsee ne lääketieteelliset hoidot. Ja se on niin kuin se
koko pointti transsukupuolisuudessa. Ja nyt sitten yhtäkkiä jostakin ilmaantunut hirveä läjä, tosi äänekkäitä tyyppejä, ketkä sanoo, että heillä ei ole dysforiaa. Sukupuolia ei ole olemassa. He ei halua lääketieteellisiä hoitoja. Mutta sitten jostakin syystä he nyt on ihan niin kuin, siis obsessoitunut siitä juridisesta sukupuolesta. Niin kuin, miksi? Miksi nämä ihmiset ylipäätään sanoo, että he on transsukupuolisia? Kun siis, jos henkilö kokee dysforiaa, etenkin niin pahaa dysforiaa, mikä liittyy transsukupuolisuuteen, niin se liittyy siihen, että henkilö siis kokee olevansa väärässä kehossa, eli siis hän kokee kehodysforiaa, se keho on väärä. Ja dysforia liittyy myös siihen, että miten sut sosiaalisissa tilanteissa kohdataan. Eli niin kuin kohdataanko sut miehenä vai naisena. Ja nyt se, että miten sut kohdataan, liittyy olennaisesti sun kehoon. Eli siis siihen, että minkälainen ilmiasu sulla on. Näytätkö sä ihmisten silmiin naiselta vai näytätkö sä mieheltä? Ja nyt tää on niin kuin se, mistä se transsukupuolisten, se koko dysforia syntyy. Eli niin kuin, jos on olemassa ihminen, kenellä ei nyt ole ongelmaa, näiden asioiden kanssa, joilla transsukupuolisilla taas on ongelma, niin kuin, miksi hänen pitäisi saada vaihtaa se juridinen sukupuoli? Koko juridisen sukupuolen vaihtamisessa on kyse siitä, että sellaiset yksilöt, jotka eivät enää muistuta syntymäsukupuolensa yksilöä, niin saisi vaihtaa vastakkaiseen sukupuoleen myös juridisesti. Juridisen sukupuolen vaihtaminen on eräänlainen yhteiskunnallinen poikkeuslupa sellaisille yksilöille, ketkä on käynyt läpi transhoidot. Tämä on nyt semmoinen asia, mikä mun mielestä on ihan täysin perusteltu. Ja niin kuin, mulla ei ole mitään niin kuin, tätä vastaan. Eikä ole koskaan ollutkaan. Ja siis tässä nykyisessä translakihalossa on nyt kyse siis siitä, että aktivistit haluaa, että se juridinen sukupuoli pitäisi pystyä vaihtamaan ihan henkilön omalla ilmoituksella. Kun taas nykyisessä systeemissä sun täytyy tulla diagnosoiduksi transsukupuoliseksi nyt näiden niin kuin olemassa olevien kriteerien varjolla ja saada se virallinen diagnoosi sieltä polilta ja sitten aloittaa nyt tämä niin kuin sukupuolen vaihdosprosessi. Niin nyt sitten nämä tyypit on perustellut tätä niin kuin juridisen sukupuolen vaihtamisen helpottamista sillä, että niin kuin medikalisaatio vähenisi. Eli heidän mukaan, jos me nyt helpotetaan juridisen sukupuolen vaihtamista, niin tämä tämmöinen lääketieteellisten sukupuolen vaihdosten tekeminen jotenkin lähtisi vähenemään. Mutta kun niin kuin, miten? Miksi? Koska transsukupuoliset haluaa ne lääketieteelliset hoidot. Eli siis, jos sä et nyt koe sitä dysforiaa, eli sä et ole transsukupuolinen, miksi sä haluat ylipäätään vaihtaa sitä juridista sukupuolta? Mä en ymmärrä. Juridinen sukupuoli kuvaa nyt sun fyysistä olemusta. Ja sukupuoli on ihmisen fysiologinen ominaisuus, ihmisen kehon fyysinen ominaisuus, samalla tavalla kuin mun pituus tai mun ihonväri. Ja sä et voi määritellä kehollista fyysistä ominaisuutta toiseksi. Mä en voi määritellä itteeni eri pituiseksi. Mä en voi määritellä itteeni afrikkalaiseksi. Eli niin kuin, miten on kenenkään mielestä millään tavalla perusteltavissa yhtään minkään varjon syyllä, että ihmiset sais vaihdella niin näin olennaisia tietoja itsestään ihan vaan, niin kuin, koska he vaan nyt haluaa tehdä niin. Et siis, jos henkilöllä on nyt ihan oikeasti se transsukupuolisuuteen liittyvä dysforia, niin se ei helpotu yhtään mihinkään sillä juridisen sukupuolen vaihtamisella. Et se ei, niin kuin, sillä on niin kuin nolla vaikutusta yhtään mihinkään. Eli niin kuin, ei tätä asiaa voi niin kuin perustella sillä, että transsukupuoliset tarvii hoitoa, kun ei se juridisen sukupuolen vaihtaminen ole hoito siihen ongelmaan, joka transsukupuolisilla on. Onko mukamas nyt semmoisia ihmisiä, keillä on nyt joku niin kuin, henkkaridysforia, että kun ei ja henkkareissa on väärä kirjain, niin nyt niin kuin se on niin kuin tällainen niin kuin henkeä uhkaava dysforian tila. Siis mun silmään tämä koko tämä halo juridisesta sukupuolesta näyttää nyt siltä, että on niin kuin jonnekin pikkulapsen tasolle henkisesti jääneitä ihmisiä, ketkä on vaan niin kuin, mut kun mä haluun, ja nyt ne on niin kuin obsessoitunut tästä juridisesta sukupuolesta. Mun mielestä ainoa järkevä tapa ympäröivältä yhteiskunnalta nyt suhtautua tähän koko asiaan on vaan todeta, että hei haloo. Ja no, aloitetaanpa nyt tämän videon
kommenttiosiossa keskustelu tästä aiheesta. Eli niin kun, tulkaa te selittämään mulle nyt, että niin kun, mikä järki tässä niin kun, translaki-uudistuksessa nyt tällä hetkellä on. Niin kun, miksi sä haluat itse vaihtaa sitä juridista sukupuolta, vaikka sulla ei ole dysforiaa? Kertokaa mulle, niin selittäkää nyt mulle ihan oikeasti tämä juttu. Ja no, sanotaan nyt tässä lopuksi vielä siitä pakkosterilisaatiosta, kun sekin on nyt hirveästi ollut tapetilla tässä. Eli siis laissa tosiaan on semmoinen merkintä, jossa sanotaan, että jotta ihminen voisi vaihtaa juridista sukupuolta, niin hänen täytyy olla lisääntymiskyvytön. Ja tämä nyt on siis semmoinen aihe, josta mä oon puhunut mun blogissa jo useamman vuoden, mutta sanotaan nyt lyhyesti. Eli siis mä oon aina ihan alusta asti ollut sitä mieltä, että se lakipykälä on täysin turha, koska semmoiset ihmiset, ketkä on oikeasti transsukupuolisia, ketkä nyt oikeasti käy läpi nämä lääketieteelliset hoidot, joita he itse haluaa, niin he on näiden hoitojen seurauksena automaattisesti lisääntymiskyvyttömiä. Eli siis nämä hoidot itsessään steriloi ihmisen. Se on niinku sivuvaikutus, joka tulee näistä transhoidoista, ja joka ikinen ihminen, joka lähtee sukupuolenvaihdosprosessiin, niin ymmärtää tämän. Ja he usein haluaakin sitä, koska iso osa sitä kehodysforiaa on juuri se niin kuin kyvyttömyys elää siinä sukupuolessa, johon sä oot syntynyt. Esimerkiksi mulla itselläni, niin tietoisuus siitä, että mä voin tulla raskaaksi, niin aiheutti ihan järjetöntä dysforiaa. Et mulla on niin kuin, mun niin kuin dysforian piikki, niin on aina kohdistunut nimenomaan mun lisääntymiselimistöön. Mä halusin steriiliksi. Eli niin kun se, että siellä laissa nyt on semmoinen pykälä, että voidakseen vaihtaa juridista sukupuolta, niin henkilön pitää olla lisääntymiskyvytön, niin sillä ei ole merkitystä. Sillä ei ole väliä, että onko siellä semmoinen pykälä vai ei, koska kaikki transsukupuoliset on steriilejä joka tapauksessa. Mun silmä nyt vaikuttaa siltä, että tämä niin kun nykykeskustelu on vaan mennyt ihan niin kun täysin sekaisin. Et siis kukaan ei enää tiedä, mitä sukupuoli on, kukaan ei enää tiedä, mitä transsukupuolisuus on, kukaan ei enää tiedä, että mitä translaki nyt oikeastaan niin kuin perimiltään haluaa. Tässä kohtaa mä voisin laittaa foliohatun päähän ja todeta, että niin näyttää nyt siltä, että tämä niin kuin, juridisen sukupuolen vaihtamisen vaatimus olisi vähän niin kuin petaamista nyt jollekin isommalle asialle. Mutta niin, siis tulkaapas nyt tonne kommenttiosioon. Niin jutskaillaan siellä, jatketaan keskustelua. Ja kiitos kun katsoitte nyt tämän videon, ja oikein hyvää viikonloppua kaikille. Hitto, että mun videoissa on aina ihan saakelin tylsä tausta, mutta no, mä oon täällä hikisessä opiskelijaboksissa jossakin päin peräkylää Suomessa. Tällä videolla nyt kuuluu välillä tommoista ihme outoa jylinää ja kolinaa. Se johtuu siitä, että tossa seinän takana on hissi, ja ihmiset suhaa siellä ylös ja alas, niin tulee välillä mökään.